vaan kaikille, meikäläinen on Elkats täällä taas. Ja nyt me ollaan Tykkimäessä. Tykkimäessä. Run. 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 No niin, nyt ollaan safari-ajelulla. Tää on äijien laite. Harambe. Hello. Be my Harambe. Mun piti tulla lapsen vai näille pienille. Jaksaa! Jaksa ite. No okei. Okay. Mä en jaksa painaa tätä nappia. Se avaa tämän! Turvajutun! Minä! Me vaan vedetään tätä tästä. Alkaa mitä me täällä? Laskeudutaan! Noniin. Kohti ylhäällä. Aiskaan fiiliksissä, kun tuolla laulettiin. Mitä sä teit? Täällä kyllä tuulee. Fuck the police. What? Ei ne kuvaa Joo. tulee etukamera. Nyt me ollaan syömässä, eiks niin? Ei kun me ollaan syömässä kustipulverista. Niin ollaan. Eliana Tämä yksi heitti tonne tähän ranskalaisia. Nyt mennään sit tonne kiipeilemään. Mä varmaan annan Jimille tän kameran. Et se vois kuvata mua. suolla Eliana. Pitäisikö mun päin Mennään varmaan tonne korkealle. Menee toinen. Tai tohon. Ei kun hetki. Mistä se toinen alkaa? Ihan sama. Kohta mennään sinne.
vlogsista. Toi viimeinen oli aika kiva. Missä mentiin? Tossa on Naru. Sitä pitkin. Moi, Duuri! Moi! Nyt mennään ottaa nää kivat valmiit pois. Nyt tuolla on Duuri. Jos näette, se on tuolla. Nyt se menee tuolla. No niin. Onnea, Duuri. You can't survive, ei kun you can survive. Joku huutaa äitiä. Hörmäiluautot part 2. Kohta Kalypso. Yeah. Noniin, olisi ollut kiva kerätä tonne maailman pyörään, mut ei kerännyt. Blueflighterin valoja näkyy. Tässä on Keinokarusellin. Tuon näkyy Starflyeri. Ja ei täällä paljon muita ohjeita. Typhoon näkyy tuolla. No niin, kohta alkaa. Illakuljetus musta ei enää mitään, mun mä oon tässä silti. Joo, ja kohta kuotaan Tässä on meidän hieno paikka. Alkaa. Ai niin, Suomen sota-ilotulitus. Me nähtiin vielä tosta päivää tuolta Kajanit. Aika nice. Hiljaa. Tulee vähän jäljessä. Viime vuonna kesti ilotulitukset 5 minaa. Se paras osuus. Oi, kattais toi soittikon seiterässä. Häh? Ai, kova. Kun on seiterä, niin tässä on siellä. Kova. Oi, jumalakkatai. Tää on hyvä, kun ei ottaa samaan aikaan kun kuvaa videoa, niin näitä kuvia. Joo. Mä en itse katsota tulitusta. Mä en pysty katsomaan tänne. Tää on kiva. Joo, aika hyvä. Pirates of the Caribbean. Niin paljon kuvattavaa, pitää heiluttaa kameraa koko ajan. Liikaa ilotulitteita! Wow, wow. Wow, wow, wow. Ujuma. Ai. Lämpytän nyt niitä kuvia.
Niinku pari minä sitten täällä oli ihan pimeätä, mut nyt täällä on hirvetä. What? Nyt lähdetään. Tää haisee ihan hirveesti toi äskeisen ilotullutuksen. Noi kärryt. On täällä vielä joku pellevalo päällä. Eiku täällä. No nyt on muuten valo. Tuu tollanen. Goodbye Tykkimäki tähän ensi vuonna. Missä se meidän kaverimme on? Se pitäisi vielä löytää. Oli! Mä kävin vaan tänä kesän 2 kertaa, joka on aika harmi täällä. Mutta no ihan sama. Kävin hän kuitenkin, eikö niin juuri? Joo, kiva. Let's go.